Nyt aloitetaan sydämen varastamisleikki. Tämä on ensimmäinen tunti, jolloin tytöt ei puhu pojille. Mulla on Oona. Hei, oota. Oona. Senia. Onko ollut vaikea olla puhumatta töille? Siis sanattomaksi vetää. Oliko vaikeaa olla puhumatta pojille? No ei, mutta Vienalla taisi olla. Kenen sä menetit sun sydämen? En kerro, mutta se oli puhdas vahinko. Nyt oli Se syö näköisesti. Me ollaan täällä Pipo-lätkä-turnausta katselemassa. Miltä peli näyttää? No, pelihän näyttää aivan todella kivalta. Siellä tuli taas erittäin hieno maali. Walter Leppänen, numerolla 27. Hyvä numero. Hieno mies. Onko hyvä? Pelattiin kovaa, mutta ei pärjätty. Nyt mä syön lättyä, lohtulättyä. Tää on hyvä. Miten on tää päivä onnistunut täällä? Hyvin. Tiedätkö, semmonen olo, että tekis mieli puuttua joka asia, mutta sit kun malttaa olla puuttumatta, niin saa huomata, kun kaikki vaan toimii. Niin näin se on. Opistolaiset on tämmösiä reippaita kaikki. Kyllä, joo. Tobias, tullut tänne. Hello Tobias, let's get this quick interview. Do you have any thoughts about this night's game? Yeah, I only shouldn't score. Then score, then will come. It, they have very nice goalkeeper. And thank you. Thanks. I need your comments. Chakkikuviointia tehty vähän, ja sit tossa on tommonen, että voi vastustajaa hämätä tommosella tekstillä. Niin näillä tulee varmaan paljon maaleja. Mennään kattoon tonne kentälle. Kiitos, moi! Onko ollut mukava päivä? Kyllä. Mihin te ootte menossa? Ratsastamaan. Joo. Millaista on ollut pitää tätä talutusratsastuspistettä? Ihan hauskaa. Pitäis vaan enemmän vielä porukkaa tänne näin saada, mutta hyvin on mennyt. Hyvä Vanessa. Ainakin on päässyt ratsastamaan. Oliko sinulla hauskaa? Oli tosi hauskaa. Vähän ravaattiinkin. Hyvä. Oi Julia, jos rakastat minua, voisitko hymyillä? Se ei saa hymyillä. Oi Roomea.
tämmönen arvaa kuka. Porukka on jakautunut aika tasan. No, olitko se sinne? Valitettavasti. Mitä täällä on tarjolla? Hot burger, hot ramen, hot meal. Mä otan tommosen yhden hot mealin. Kokiksella. Kiitos. Nyt alkaa kansainvälisyyslautakunnan ohjelma, ja pidetään, vain puhutaan inkkopäivä. How are you today? Hello, I'm fine. Is this hard game for you? No, this is very easy game for yeah. me. Your name on anyone's, yeah. Yeah, I wrote my name on Lottes. Speaking English is really hard for me. I've been trying to learn it for a few years now, and it's a real struggle. And I hope this day will help me, like, learn how to speak it better, and yes, thank yeah. you for everyone. I understand, this must be so difficult for you. It how is. About you? Yeah, it's pretty difficult. No, it's actually pretty easy, but it's so fun, because I just hear you. How about you? Will be pretty easy, except I think I might mess up using some common Finnish words.